Suuren kasvin kasvaminen pienestä siemenestä on yksi luonnon suurista ihmeistä. Vanhan virren sanojen mukaan se vaatii kuitenkin sen, että pieni siemen ensin kuolee. 1920-luvulla rakennettiin nuoren Suomen tasavallan tukevia juuria, mutta kasvukivut oli kovat ja siemenen itäminen vaati rankkaa työtä. Maa oli käynyt läpi verisen sisällissodan ja ensimmäinen presidenttimme Ståhlberg oli luovinut kriisien keskellä rakentaen jakautunutta kansaa. 1900-luvun alkupuolella maamme talouden selkäranka eli maatalous oli kokenut suuria mullistuksia. Vanhoista menetelmistä kuten kaskiviljelystä ja niittyviljelystä oli siirrytty peltoviljelyyn, jossa koneilla alkoi olla yhä enemmän merkitystä. Ihmisvoiman sijaan viljelyssä sovellettiin nyt tieteellisen tutkimustyön saavutuksia ja koneita. Pienviljelijöiden aika alkoi olla ohi, koneellistaminen johti viljelmien kokojen kasvuun. Kurkijoella syntynyt karjalainen Lauri Christian Relander oli yksi heistä, jotka kehitti Suomen maataloutta ja sen tieteellistä pohjaa. Hän työskenteli nuorena miehenä 10 vuotta valtion maanviljelystaloudellisen koelaitoksen assistenttina. Relander myös väitteli vuonna 1914 tohtoriksi saksankielisellä väitöskirjallaan, joka käsitteli siementen itävyyttä. Myöhemmin suhteellisen tuntemattomasta siemen asiantuntijasta tuli Suomen toinen presidentti. Morjes kaikki tässä Ville. Tänään jatketaan mun Suomen presidenteistä kertovaa videosarjaa. Vuorossa on vuosina 1925-31 maamme presidenttinä toimineen Lauri Christian Relanderin tarina. Tämän videosarjan ensimmäinen osa käsitteli itsenäisen Suomen alkuvaiheita ja ensimmäisen presidentin Ståhlbergin elämää ja persoonaa. Kannattaa katsoa se video nyt ensin, jos sä et ole sitä vielä tehnyt. Tämä videosarja tulee jatkumaan mun kanavalla tasaisin väliajoin niin, että me käydään läpi kaikki presidentit aina sinne Sauli Niinistöön asti. Sä pysyt parhaiten mukana tässä mielenkiintoisessa matkassa Suomen historiaan tilaamalla tämän mun YouTube-kanavan ja laittamalla ilmoitukset päälle. Luvulla vastikään itsenäistyneessä Suomessa asui reilu 3 miljoonaa asukasta. Suomi oli vahvasti maatalousyhteiskunta, mutta toisaalta kaupungistuminen oli voimakasta. Uudet kansainväliset trendit näkyi voimakkaammin Helsingissä, jonka ravintoloissa kuultiin maailmalta uutta kuumaa musiikkityyliä eli jatsia. Muutenkin kasvava kulutus ja Hollywoodissa syntynyt leffateollisuus tarjosi apua sodan haavoihin. Koko vuosikymmenen ajan Suomessa elettiin kieltolaki, eli alkoholin myynti ja valmistus oli kiellettyä. Laitonta viinaa nautittiin silti joka puolella. Vuosikymmenen vaihduttua 30-luvun alussa Helsingin keskustaan valmistui osana pilvenpiirtäjäsuunnitelmia vaikuttava hotellitorni. Tornin yläkerroksissa tarjoiltiin laitonta alkoholia ja punssia. Hissin oven vieressä oli hälytysnappi, jota vahtimestari painoi, jos taloon asteli sisään epäilyttäviä henkilöitä, jotka eivät saaneet tietää pimeästä viinaa. 20-luvun Helsingin villissä yöelämässä nautittiin myös paljon kokaiinia, jota salakuljetettiin Helsinkiin Saksasta Neuvostoliiton kautta. Kovan poliittisen jakautumisen jälkeen 20-luvulla Suomessa tehtiin myös onnistunutta yhteistyötä yli puolueen rajojen. Tämän tuloksia oli muun muassa se, että vuonna 1921 Suomessa tuli voimaan oppivelvollisuuslaki ja vuonna 1923 uskonnonvapauslaki. Tämä laki antoi ensimmäistä kertaa Suomen kansalaiselle oikeuden olla kuulumatta mihinkään uskonnolliseen yhdyskuntaan, eli olla uskonnoton. Sen seurauksena ihmisiä alkoi erota kirkosta. Nämä lait syntyi sosiaalidemokraattien ja porvarien hyvässä yhteistyössä. 20-luvun mittaan Suomi alkoi myös muiden länsimaiden tavoin kovaa vauhtia modernisoitumaan. Elintaso alkoi nousta, autojen määrät alkoi lisääntyä Suomen kaduilla, koteihin tuli radioita ja keskiluokka kasvoi. Legendaarinen juoksija Paavo Nurmi nosti Suomea maailmankartalle voittaen 20-luvun olympialaisissa 9 kulta- ja 3 hopeamitalia. Vuonna
Vuonna 1925 meidän ensimmäisen presidentin kausi päättyi. Toiset presidentinvaalit toimitettiin tammikuussa vuonna 1925. Näissä vaaleissa presidentti valittiin ensimmäistä kertaa siten, että koko kansa pääsi äänestämään. Meillä ei kuitenkaan äänestetty suoraan presidenttejä, vaan kansa äänesti puolueiden asettamia valitsijamiesehdokkaita, jotka teki lopullisen valinnan. Tämä järjestelmä oli siis samantyyppinen kuin mitä Yhdysvaltojen presidentinvaaleissa on edelleen. Yllätys oli, että Stolberg ei asettunut enää toista kertaa ehdolle, vaikka perustuslaki, jota hän oli itse ollut laatimassa, olisi sen mahdollistanut. On pohdittu, että Stolberg halusi ehkä antaa esimerkin siitä, että yhden ihmisen ei pitäisi olla liian kauan vallan kahvassa kiinni. Toisaalta syy voi olla niinkin arkinen, että Karlolle riitti yksi vaikea ja rankka presidenttikausi, joka eteni kriisistä toiseen. Yhtä kaikki tämän päätöksen seurauksena kolmella puolueella, eli kokoomuksella, maalaisliitolla ja ruotsalaisella kansanpuolueella ei nyt ollut ehdokasta, koska olivat uskoneet Stolbergiin. Etenkin maalaisliitolla oli vaikeuksia löytää sopiva ehdokas, koska kolme heidän vahvaa nimeään, eli Santeri Alkio, Kyösti Kallio ja E.Y. Pehkonen, oli kieltäytynyt ehdokkuudesta. Kyösti Kallio jopa vastusti oman ehdokkaan valintaa maalaisliitolle ja ajatteli, että puolueen pitäisi asettua kansallisen edistyspuolueen ehdokkaan Risto Rytin taakse. Suomen toiset presidentinvaalit käytiin lopulta 15-16 tammikuuta. Sää oli noina päivinä tosi huono. Äänestäjät lähti huonosti liikkeelle ja äänestysprosentti jäi vaivaiseen 39,7%. Varsinkin vasemmiston äänestäjät lähti laiskasti liikkeelle, koska laajasti jo tiedettiin, että voittaja valittaisi kuitenkin porvarien ehdokkaiden joukosta. Vasemmiston parista vahvin ehdokas oli sosiaalidemokraattien Väinö Tanner, joka saikin ensimmäisellä kierroksella yli neljänneksen äänistä. Vain päivää ennen vaaleja maalaisliitto julkisti oman yllätysehdokkaansa. 41-vuotiaan filosofian tohtorin agronomin Lauri Christian Relanderin, joka toimi Viipurin läänin maaherrana. Relander oli suhteellisen tuntematon hahmo ja häntä pidettiin ehdokkaana mustana hevosena. Tiukissa vaaleissa käytiin kolme kierrosta. Toisella kierroksella eniten ääniä saivat Ryti ja Relander. Ryti keräsi äänistä 104 ja Relander vähemmän, eli 97. Kolmannella kierroksella, kun äänestettiin näiden kahden väliltä, äänestystulos oli kuitenkin selvä. Ryti sai äänistä 36,3% ja Relander selvästi yli puolet, eli 57,3%. Analyysien mukaan vaalin ratkaisi se, että Relanderia vastustettiin vähemmän kuin Rytiä. Relander oli myös ruotsinkieliselle valitsijamiehille parempi ehdokas, koska hänen vaimonsa oli arvostettu suomenruotsalainen. Musta hevonen nousi Suomen toiseksi presidentiksi. Suomen toinen presidentti Lauri, syntymänimeltään Lars Christian, syntyi 31. toukokuuta vuonna 1883 Kurkijoella. Kurkijoki oli noin 10 000 asukkaan Suomen kunta, joka kuului Laatokan Karjalaan. Alue siirtyi Suomelta talvisodan jälkeen Neuvostoliitolle osana luovutettua Karjalaa. Lars Christianin äiti oli rovastin tytär Gertrud Maria Olssoni ja isä Evald Christian Relander. Perheeseen kuului lisäksi veli Ilmari ja siskopuoli Katri. Kouluvuosien aikana Larsin nimi vääntyi suomenkieliseen muotoon Lauri. Laurin isä Evald oli merkittävä agronomi, maatalousvaikuttaja. Evald teki pitkän uran maataloudessa, mutta myös koulun ja pankin johtajana, ja hänelle myönnettiin eläkkeelle jäämisen kynnyksellä maanviljelysneuvoksen arvonimi. Ammatillisesti Lauri seurasikin isänsä jalanjälkiä. Vuonna 1901 hän kirjoitti ylioppilaaksi. Hän ei ollut mikään luokan priimus, vaan hänen paperinsa oli keskinkertaiset. Sitten hän lähti opiskelemaan suhteellisen uutta yliopistollista oppiainetta, eli maanviljelyskemiaa ja taloutta, valmistuen vuonna 1905 filosofian kandidaatiksi. Valmistumisensa jälkeen Lauri meni myös naimisiin vuonna 1906 Signe Östermanin kanssa, joka oli suomenruotsalainen kaunotar, helsinkiläinen lihakauppiaan tytär. Lauri ja Signe olivat tutustuneet
sitoutuneet toisinsa jo 5 vuotta aiemmin. Pariskunta sai 2 lasta, Maija-Liisan ja Ragnarin. Presidenttiyden aikana Signe tuli tunnetuksi tyylikkäänä ja kauniina seurapiirinaisena, joka itse ajatteli, että hänen roolinsa presidentin puolisona on edustuksellinen. Hän ei ottanut koskaan politiikkaan kantaa. Opintopolkuansa Lauri jatkoi nopeasti filosofian maisteriksi ja vuonna 1914 tohtoriksi asti. Laurilla oli selvästi suuri intohimo maatalouteen, sillä hän teki pitkän uran alan assistenttina ja tuotti paljon alan liittyvää kirjallisuutta. Hän kirjoitti alan oppikirjoja ja oppaita. Yksi hauska yksityiskohta on, että vuonna 1910 Lauri Relander kirjoitti oppaan nimeltään Kaniinin hoidosta. Hän itse omisti kanitarhan Vantaan Jokiniemessä, jossa he asuivat, ja hän uskoi, että samalla tavalla kuin maailmalla myös Suomessa kanien kasvatuksesta voisi tulla iso elinkeino. Oppaassaan hän kertoo, että vuonna 1907 Englantiin vietiin enemmän kaninlihaa kuin sianlihaa. Yksistään Lontoossa kuulemma syödään joka päivä keskimäärin noin 100 000 kania. Relander oli sitä mieltä, että kanien kasvatus voisi tuoda Suomelle suuret vientituotot ja taata maan omavaraisuuden. Relanderin kani-innostusta ei otettu kovin hyvin vastaan, vaan tutkijapiireissä häntä alettiin pilkata kanitohtoriksi. Myöhemmin hänen hakeutuessaan presidentiksi porukka irvaili, että hänen ainoa pätevyytensä virkaan perustuu pikkukarjan hoitoon. Jo opintojensa aikana Relander oli innokas matkamies. Hän teki monia opinto- ja tutkimusmatkoja ulkomaille, jonka aikana hänen kielitaitonsa kehittyi kovalle tasolle. Kanitaloudestakin hän luultavasti innostui matkoillaan Saksassa ja Tanskassa, joissa sitä harjoitettiin. Persoonallisuudeltaan Lauri oli kuulemma seurallinen, vilkas ja sosiaalisesti taitava. Hän oli siis niin kuin vastakohta Suomen ensimmäiselle presidentille Ståhlbergille, joka ei matkustellut koskaan ja joka oli sosiaalisesti ujo. Tie politiikkaan miehelle urkeni akateemisen epäonnistumisen jälkeen. Hän olisi halunnut akateemiselle uralle ja hakikin dosenttuuria yliopistoon, mutta sitä hänelle ei myönnetty, sillä hänen tutkimuksiaan kritisoitiin voimakkaasti. Niinpä hän päätti suuntautua virkamieheksi ja politiikkaan. Puolueeksi oli valikoitunut Maalaisliitto eli keskustan edeltäjä, ja siihen liittyminen oli miehelle vuonna 1907 aatteellisesti hyvin selvä valinta. Luultavasti Relanderin silmissä Maalaisliitto edusti Suomen selkärankaa eli kansan enemmistöä, maatalous- ja maaseutuväestöä. Toisaalta puolueessa oli tuohon aikaan aika paljon herravihaa, eli korkeasti koulutettu Relander oli vähän erottuva henkilöpuolueessa. Osittain ehkä myös tämän takia ja myös seurallisen ja sovittelevan luonteensa ansiosta hän nousi nopeasti puolueen johtaville paikoille. Kansanedustajaksi hänet valittiin Maalaisliiton riveistä vuonna 1910. Ennen presidenttiyttään Relander ehti toimia 2 kautta kansanedustajana sekä hetken eduskunnan puhemiehenä ja vuosia Viipurin läänin maaherrana. Kun Relander aloitti presidentin hommat, moni piti häntä liian kokemattomana. Kokematon hän toden totta olikin, sillä 41-vuotiaalla Relanderilla ei ollut kansanedustajuuden ohella merkittävää kokemusta valtakunnan politiikasta. Tuohon aikaan presidentillä oli paljon poliittista valtaa, koska hän nimesi eduskunnat ja pystyi ne hajottaa. Relander herättikin ihmisissä ja varsinkin poliittisen eliitin parissa ristiriitaisia tunteita. Nuorta ja paljon puuhailevaa presidenttiä ei arvostettu poliittisesti kokeneempien parissa ja usein Relanderin toimintaa pidettiin linjattomana. Hän ei toteuttanut johdonmukaisesti poliittisia linjoja, vaan hän oli enemmän eteen tulevien ongelmien tapauskohtainen ratkoja. Seurallisuutensa ohella Relander oli kuulemma myös aika herkkähipiäinen, hän kuunteli juoruja ja loukkaantui niistä helposti ja oli altis vaikutteille. Maalaisliiton sisällä hän ajautui monta kertaa napit vastakkain Suomen 4. presidentiksi myöhemmin valittavan Kyösti Kallion kanssa. Presidentti Relanderin ilmeisenä ansiona voi kuitenkin pitää sitä, että hänen aikanaan Suomi avautui ulkomaailmaan. Siinä missä Ståhlberg ei tehnyt yhtään vierailua ulkomaille, Relander matkusti monien mielestä jopa liikaakin. Kansa antoi hänelle lempinimen Reissulasse. Toiset keksivät letkauttaa, että Suomi oli saanut nyt juristipresidentin jälkeen turistipresidentin. Joka tapauksessa Relanderin matkat
erityisesti Viroon, Ruotsiin, Latviaan, Tanskaan ja Norjaan herätti näissä maissa paljon positiivista huomiota Suomea kohtaan. Relander antoi näillä matkoilla itsestään ja Suomesta hyvin myönteisen kuvan. Suomi tultiin tuntemaan vierailujen ansiosta vakaana ja sivistyneenä maana. Relander oli niin taitava esiintyjä, että hän sai paljon kutsuja tapahtumiin ja tilaisuuksiin niin ulkomailla kuin kotimaassa. Edustustilanteissa Lauri ja Signe olivat tyylikäs pari. Signe oli Laurin tavoin edustuskelpoinen ja muodikas. Hän harrasti käsitöitä ja hänen itse suunnittelemansa vaatteet keräsi paljon ihan. Relanderin 6 vuoden presidenttiyden aikana Suomessa oli lähes yksinomaan vähemmistöhallituksia. Lauri vastusti tunnepohjalta vasemmistolaisuutta, mutta hän arvosti kuitenkin SDP:n Väinö Tannerta korkealle. Vuonna 1926 hän sallikin Väinö Tannerin muodostaa sosiaalidemokraattisen vähemmistöhallituksen. Hän halusi herättää myös valkoisen Suomen näkemään, että rakentavaa yhteistyötä voi tehdä ja on olemassa muitakin vaihtoehtoja kuin porvarihallitukset. Tätä on pidetty hyvin eheyttävänä liikkeenä jakaantuneelle kansalle. Lauri Relanderin presidenttikauden suurin virhe oli, että kun vuonna 1929 alkoi Lapuan liikkeenä tunnettu kommunismin vastainen liikehdintä, Relander lähti tukemaan sitä avoimesti. Tästä liikkeestä kehittyi myöhemmin laittomuuksia tekevä oikeistoradikaali ääriliike. Kesällä 1930 talonpoikaismarssin yhteydessä Relander puristi julkisesti kättä liikkeen johtajan Vihtori Kosolan kanssa, mitä hän itsekin piti pahimmillaan. Mokanaan. Vaikka Relander sittemmin sanoikin vastustavansa ääriliikkeen laittomuuksia, hänen suhteensa oikeistoradikalismiin jäi aina vähän epäselväksi ja herätti ihmisissä kysymyksiä. Vuonna 1931 Maalaisliitto päätti valita presidenttiehdokkaakseen Kyösti Kallion, mikä sinetöi sen, että Relanderilla ei ollut enää mahdollisuutta päästä toiselle kaudelle. Tällä oli kuitenkin Maalaisliitolle kohtalokkaat seuraukset. On arvioitu, että Relander vaikutti ratkaisevasti siihen, että kolmansissa presidentinvaaleissa tuli valituksi Svinhufvud eikä miehen puoluetoveri Kallio. Svinhufvud oli johtanut viimeistä Relanderin nimittämää hallitusta, jonka presidentti oli nimennyt sen jälkeen, kun hän oli vetänyt tukensa pois Kyösti Kallion hallitukselta. Presidenttikautensa jälkeen Lauri Christian Relander joka tapauksessa pesi kätensä politiikasta eikä enää palannut siihen millään muotoa. Hän suuntasi kokonaan uudelle alalle, eli vakuutusalalle, ja hänestä tuli Suomen maalaisten paloapuyhdistyksen toimitusjohtaja. Vakuutushommissa hän toimi aina vuoteen 1942 asti, kun hän sitten kuoli sydäninfarktiin 58-vuotiaana. Relander haudattiin Helsinkiin Hietaniemen hautausmaalle. Miehensä kuoleman jälkeen Signe jäi tyhjän päälle, koska presidentin lesken eläkettä ei ollut. Pariskunnan kesäkoti kaiken lisäksi jäi Neuvostoliitolle luovutetulle alueelle. Lapset kuitenkin auttoivat Signeä, hän pääsi asumaan poikansa perheeseen ja lapsen lapset toivat hänelle paljon iloa elämänsä loppuun asti. Lauri Christian Relanderin jälkimaine on ristiriitainen. Toisen maailmansodan jälkeisessä ilmapiirissä varsinkin häneen suhtauduttiin kielteisesti, koska hän oli myötäillyt oikeistoradikalismia. Pitkälti Relanderin poliittiset vastustajat pääsi sanelemaan miehen maineen. Kun sitten 60-luvulla Relanderin päiväkirjat tuli julkisuuteen, alettiin enenevissä määrin ajatella, että Relander ei ehkä ollutkaan niin heikko presidentti kuin mitä oli annettu ymmärtää. Hän itse asiassa vaati kaikilta jotakin. Oikeistolta hän edellytti sitoutumista tasavaltaan, vasemmistolta demokratiaan ja nationalisteilta kielisopua. Hän pyrki monella tavalla toimiviin kompromisseihin ja yhteistyön edistämiseen Suomen yhteisen hyvän takia. Hallitusvastuun antaminen SDP:lle auttoi Suomea eheytymään ja ulkomailla uudesta itsenäisestä valtiosta syntyi erittäin positiivinen kuva. Päiväkirjoista kävi toisaalta ilmi, että hyvätahtoisena ja herkkätunteisena miehenä vaativa nuoren tasavallan presidentin virka oli ehkä hänelle liikaa. Vuonna 1996 Helsingin Etutöölöön valmistui Relanderin kunniaksi kuvanveistäjä Matti Peltokankaan toteuttama Relander-muistomerkki. Siinä on 4 graniittikuutiota neliön muotoon aseteltuna.
Monumentin avoin muoto edustaa sitä, miten Relander edisti Suomen kansainvälisiä suhteita. Graniitti materiaalina edustaa sitä, että hän auttoi vakiinnuttamaan Suomen peruskalliota eli demokraattista hallintoa. Oli Relanderista sitten mitä mieltä tahansa, kiistatonta on, että hänen kaitsennassaan Ståhlbergin istuttama Suomen tasavallan siemen alkoi kasvattaa tukevasti juuriaan ja vehreästi lehtiään. All right, tässä tuli pieni tutkimusmatka 20-luvun Suomeen ja meidän maamme toisen presidentin Lauri Christian Relanderin elämään ja politiikkaan ja kauteen. Nyt olisi tosi kiva kuulla tuolla videon kommenttikentässä sun ajatuksia ja fiiliksiä Relanderista ja tästä aiheesta. Haluatko sä täydentää tälle videolle jotain, mitä mä en kertonut? Käydään keskustelua kommenttikentässä. Olisi myös kiva kuulla, jos sulla on siellä jotain toiveita tämän videosarjan jatkoa ajatellen. Minkälaisia juttuja sä haluat kuulla meidän seuraavista presidenteistä? Onko sulla jotain ideoita, mihin suuntaan tätä voisi kehittää? Otan kaiken palautteen ilolla vastaan. Ja hei, jos sä haluat, että tätä videosarjaa jatketaan, niin paina peukkua pystyyn ja muista tosiaan tilata tää mun YouTube-kanava, niin pysyt hommassa mukana. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.